kiitos. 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 Kiitos on pieni sana. Näin pieni. Niin pieni, että se jää usein helposti sanomatta. Meillä jokaisella on joku läheinen, jolle kiitos kuuluisi. Mutta ei kiitosta aina saa. Dudsonit ja Kalevalakoru haluaisi tänä jouluna auttaa sua ilahduttamaan sulle läheistä ihmistä. Anna meidän auttaa sua. Että sä voit antaa lahjan sille, joka sen ansaitsee. Kerro meille, ketä sä haluaisit kiittää ja yllätetään se tärkeä ihminen yhdessä. Kiitos Jukka siitä, että oot niin kuin veli mulla. Kiitos HP, että sä oot ollut aina kuuntelemassa, kun mulla on ollut jotain mielen päällä. Kiitos tästä lämmöstä.